kokeilla sitä sun pupua. Pääsitkö mä kokeilla? Okei. Pienemmän ostako sitä se on jo myynyt? Me ruvetaan Piian kanssa lähteä pikkuhiljaa ruokkimaan sitä isää. Eessä se täytyy saada vähän aliinnusta. Miten sä voit Kiitoksia kaikille seurasta. Me lähdetään ruokkimaan isäntää. Helpotetaan nyt vähän. Sä veit aivan lelu, kun mä yritin jonkun lelu, niin sä otit sen aina. Sit sä olit äitin suosikki. Kauppaa, se oli se muistelevaksi. Jos laittaa